Ihanan näköinen paikka. Enkä nyt muuta olisi laittanut tänne kesäkahvilaan pystyyn. Aino Kaukovaara, ei ole totta. Ketä sä meinasit alkaa tänään työstä? Se Respan Mimmi on kyllä kivan näköinen. Mietit sä Aino? Yrittäisit unohtaa koko jutun. Tuntuu vaan, että se teki painoa mun. No, mutta ei vainoa, jos et anna sen vaan vainoa. Mitäs täällä on meneillään? No niin, tässä mä nyt oon! Tuu nyt esiin, saatanan pelkuri! Luona vielä tajuu, minkälainen paskan tärkeä kermapelissä on. Mitäs sä juntti pääskii? Oota siinä. Selvisin.